valitit silloin aikanaan, että sä et muista esterataa. Ja nyt sä oot sitten tämmöisessä roolissa. Tuosta hyppäämään. Ai. Joo. Joo, ihan Horros. Joo. Nyt meni. Hyvä. Toinen puuttaa se toinen. Sitten hevosia kaatamatta tekee toisen perittelyhyppyn, niin voitte tehdä sen. Kyllä mä oon kunnon ajan meininki. Moro! Moro, joko sä oot käynyt hevosen selästä? Ei, kun siellä vasta luokka alkaa. Niin, et sä oot mennyt muissa sitä. Ei, en mä nyt. Pistän kai sun loppuun. Ei se mitään, hevoset tie. Niin, ne taitaa tietää. Joku huutaa ohjeen, niin hevoset tekee heti. Noniin. Niin. Eikös hetkinen, ei, joo tossa ei olekaan tahkiset. Ei, täältä on vaan nää kahta. Joo. No niin, Kömpihän hyppäsi näppärästi ja ratsastajakin osui vielä sattumalta hevosen kohdalle alas. On ne ihania, voi iltakseen. Kilpailevat ratskot valmistautuvat palavan renkaan alitukseen. Mennään ensin No niin, siellä palaa. jätkänä yläkaarena. Tässä on vähän grillerin makkua. Ja Eppu tekivät tän tempun. Eppu, eikö sitten kuitenkin ollut Eetu? Lahdessa Breitenfeldin juurissa. Ehkä se on Eppu tai Eetu. Harjoittelukausi. Tekivät vuonna 2009. Olkaa hyvä. Eihän se palaa se toinen. Niin. Siellä tulee varmaan salaus ja sitten myöhemmin menee sen tuossa. Ai niin, ne menee ensin vaan sen pelkän puomin ilman tuulta. Meinas mennä mitä on. Se on se, mikä tulostaa hevosia enemmän toi vie. Kaatu kun se tulee tuolta, se pitää kyllä se. Seuraavaksi ratkot yrittävät suorittaa palavan maakuomin. Se on hirvittävän helppo tehtävä, se vain palaa ja se liekki rikkoo sen esteen paikkaa ja muotoa, sen takia se on hevosille hivenen hankala. Sinne tulta pelkää. Sä voit tiedäkään. Olkaa hyvä! On hevosen karvat ei varmaan kovin helppoa siitä. No ei mitään temppua. Uhu! Ei vaan mene. Yritetään Heidille, että menee, jos laittaa tämmöistä erikoisesti. Se ei varmaan kukaan. Ja pitää vähän totuttaa. Niin. Joo, se on aina hankala tuo tuuli. Siinä ei voi pitää oikein pientä viestiä, niin saa tuolla iso palaa. Se vessassakin on ollut kohdassa. Se teitä äijä. Lomille lähtemistä siinä on. Laittakin yhdessä. Se ei tällainen kulta, jos syöt päin. Ei päin. Ei ole. Niin. Kertoo. Jäin omille.
tässä ei nyt säästellä hevosia eikä miehiä. Palavassa renkaassa on eri korkeuksia käytettävissä ja aloitetaan sieltä ylhäältä. Ja pistetään kohta koko rengas palaan ja annetaan sen syttyä vähän niin, että siinä olisi vähän liekkiäkin eikä pelkkää pientä savua. Siinähän tekee hevoselle erityisen houkuttelevaksi se, että toi nestekaasu sihisee myös siinä tuottansa kutsuvaa. Se antaa hymyötä. Kun tulee vauhdilla, niin sä menet vaan läpi. Mä vähän vaistamaan sitten itse vetää päätä vähän alaspäin. Tästä on hirveän korkealla kyllä jäähtää ylävät. Saa suorittaa! Se pamauttaa ton alas pois. No, totta kai. Siis voi herra jestä. Kannattamista niitä kädessä. Mullakin on siinä. En se. Vähän on ehti. Nyt kun sanoo pienikäinen jää tehdä mennä sivuun. No niin, ratsukat vois vähän pysähtyä, niin tää säännötä muuttuu kilpailun kuluessa. Tää on hirvittävän helpon näköistä ja oikeesti se onkin sitä. Voitte hakea omat hevosenne nyt ja tulla kokeilemaan. Meillä on huomiseen asti aikaa. Koska nyt saavutimme tämmösen tasapelin, niin nyt täytyy sitten miettiä seuraava temppu. Ja tätä ei ole harjoiteltu ja tää on tulla tyhmää. Sen takia sopii tähän. Seuraavaksi nää ratsukot hyppäävät palavan huomiin. Ja mahtuu tuosta renkaastakin, mutta otetaan verittelyhyppynä toi palava huomi. Tää tehdään komentojen mukaan. Muodostakaa pari. Risto 1, Kaitsu 2, muodostakaa pari. Ja voitte mennä tonne päähän. Jäätte pienelle voltille, mä tuun teidät lähettämään sieltä tähän tehtävään. Ja nyt ei ole tarkoitus, että jompikumpi ratsukko on ensin siitä palavasta puomista ylitse, vaan niiden ratsukoiden pitäisi hypätä yhdenaikaisesti tämän palavan puomin ylitse. Ja arvioidaan nyt sitten sitä, että kumpi ratsukko tässä enemmän muni. Tuleekin hauskat kisat. Ruotsissa mennään, mutta ravi on aina siellä. Joo, harjoitus. Käytännössä. Ja siellä joku periaatteessa aina harjoitus. Ihan lustin tuntumassa. Niinpä. Sekin on sellainen asia, että koulutuloset ei monetkaan oikein tykkää siitä. Sekin on totutuskysymys. Aivan. Sehän oli kuulemma samassa laumassa. Joo, siis täällä on nimenomaan ihan tossa noilla hevoslaumassa. Se on ihan, se on hevostus järjestää eduksi. On. Ai. Oliko se ohi vai? Risto! Voi minua! Halua! Voi onnitella voittajaa! Parit vaihdetaan parit toistepäin. Kaitsu sisähevoseksi ja Risto ulkohevoseksi. Ja taas voltti lähtö, niin kunnon raventu kuuluu olla. Niin tuskinpä se hevonen tuonne toiselle puolelle väistää. Niin aivan joo. Ainahan niillä on siis suositussuunta. Ei venkaan puolta, ei välttämättä väistää. Niin. Juu! Sitten ratsukoilla on vielä viimeiset hetket vaikuttaa
tuomariston päätökseen tässä seuraavien 10 minuuttien aikana, koska seuraavana luokkana meillä on sulkeisjärjestysratsastus ja jäämme odottamaan